Hei kaikille, tässä videossa aion esitellä MyHeritagen alkuperä-DNA-testipaketin ja näyttää saamani tulokset. Tässä mielipiteeni tuotteesta. Videon kuvauksessa on MyHeritage-alennuskoodi, joka antaa 5% alennuksen ostoksestasi. Sain pakettini noin viikkosen tilaamisen jälkeen ja nyt voin avata sen ja näyttää teille, mitä se sisältää. Laatikon sisältö, käyttöohjekirja, pahvilaatikko takapuolella merkattuna yksi ainutlaatuinen aktivointikoodi, jolla voi aktivoida kittiä netissä. Tässä on nuo 2 pesusientä. Se on kuin vanupuikkoja, joilla me hieromme posken sisäpuolta, jotta voisimme kerätä sylkeä. Näihin pulloihin laitetaan pieni palanen vanupuikkoa, josta olemme ottaneet sylkemme talteen säilytystä varten. Pullojen tulee mennä muovipussiin, joka menee kirjekuoreen. Lähetämme sen takaisin osoitteeseen, jonka olemme maksaneet itse. Aktivoi paketti verkossa, tärkeää, sillä unohtamatta tätä, tulokset jäävät saavuttamatta. Keräysprosessi selitetty täällä, ei todellakaan monimutkaista. Tehtävissä kotona, yksin, alle 5 minuutissa. Aloitamme ottamalla ensimmäisen näytteen ja hieromme sen suun sisäpuolelle poskea vasten 30–60 sekunnin ajan. Sit jälkeen avataan pullo, laitetaan vanupuikon pää, jolla on hierottu posken sisäpuolta, ja katkaistaan tämä pää tämän pienen mustan viivan kohdalta. Sulje pullo huolellisesti ja laita se taskuun. Miksi täällä on 2 pumpulia ja 2 putkea? Koska me tehdään itse 2 näytteenottoa, jos laboratorio tekee virheen tai kadottaa näytteen. Vältä syömistä, juomista, purukumia tai tupakointia 30 minuuttia ennen näytteenottoa parhaiden tulosten saavuttamiseksi. Kun olet täyttänyt pulloja ja laittanut ne pussiin, sinun täytyy laittaa kaikki kirjekuoreen, leimata se ja lähettää se, osoittaa se tässä vaiheessa. Kirjekuori postitettava omalla kustannuksellamme. Käsikirjan takakannessa ilmoitetaan, että tulokset saatavilla 4–6 viikon kuluttua lähettämisestä verkkotilillämme aktivoitu koodilla. Teen tän offiksi ja jatkan videota kusaan tulokset. No niin, kuukauden saaminen tuloksiin kesti. Labra lähettää silti sähköposteja aikana, joissa kerrotaan sekvensoinnin eri vaiheista ja viimeinen sähköposti lähetetään tulosten saatavilla ollessa, jossa on linkki aktivoituun MyHeritage-profiiliimme koodin paketista saatuamme. Kirjautumisen jälkeen pääset MyHeritage-profiilimme pääsivulle. Jotta saat DNA-testien tulokset, siirry tähän välilehteen. Aluksi yleiskatsaus. Täällä meillä on etnisten alkuperien prosentuaalinen jakauma. Aivan alapuolella on ADN-vastaavuudet muiden MyHeritage-käyttäjien kanssa. Ja aivan alhaalla paikka, josta nämä kirjeenvaihdot tulevat croissantien järjestyksessä. Saadaksesi tarkempia tietoja alkuperästä, mene etnisten alkuperien välilehdelle. Ne näkyvät maailmankartalla. Moi Euroopan kartta juureni Euroopassa koskee koko maailmaa. Nähdään pääasiassa länsi- ja pohjoiseurooppalainen 88,2%, Ranskassa ja vähän Sveitsissä. Mä on 7,8% kreikkalaista ja etelä-italialaista. Tässä voi olla interaktiivinen video, jos klikkaa nappia. Katsotaan mitä tulee. Tutki etnisyyttä.
Ei tuo lisää, mutta on hauskaa. Sitten seuraava tärkeä välilehti, DNA-vastaavuudet. Tässä on lista kaikista, jotka ovat tehneet MyHeritage DNA-testin ja joiden kanssa jaan yhteistä DNAta. Esimerkiksi tämän henkilön kanssa mulla on jaettuna tämän henkilön kanssa 1,5% DNAta. Ja klikkaamalla tästä voin ottaa suoraan yhteyttä häneen MyHeritage-viestintäjärjestelmän kautta. Joten se voi olla mielenkiintoista mahdollisesti löytää vanhempia, kaukaisia serkkuja, kaukaisia perheenjäseniä. Mutta kun haluan nähdä oman sukupuuni, minut ohjataan maksullisiin suunnitelmiin. Joten tämä on ominaisuus, johon on tilattava tilaus. Viimeisellä DNA-työkalujen välilehdellä meillä on 4 työkalua käytettävissä. Ensimmäiset 3 mahdollistavat syvemmän tutkimuksen kromosomeista, DNA-segmenteistä. Tämä ei välttämättä ole oleellista pelkästään sukututkimuksen kannalta. Mutta 4. on aika kiva. Meillä on luettelo kaikista maailman maista maanosittain. Klikkaamalla Uutta-Seelantia voimme nähdä uusiseelantilaisten väestön alkuperän prosenttiosuuden MyHeritage-palvelun avulla testattujen ihmisten perusteella. Uusi-Seelantiin 57,7%, englantilaista 45,3%, skandinaavista. Yleisesti ottaen olen tyytyväinen MyHeritage-testiin, siinä on paljon tietoa, etenkin kun ottaa huomioon hinnan, joka on kohtuullinen, varsinkin kun vertaa kilpailuun. Ainoa pieni haittapuoli on, että täytyy maksaa saadakseen pääsyn koko tietokantaan. Jos haluat koko 19,4 miljardin asiakirjan tietokannan, maksat täyden suunnitelman 13,25 € kuukaudessa, yhteensä 159 € vuodessa. Joten tämä on ainoa haittapuoli, mutta se ei oikeastaan ole haittapuoli, koska itse asiassa, kun tilaat paketin, voit valita ilmaisen kokeilun tai täyden suunnitelman. 14 PV pääsy tietokantaan. Riittää tutkimusten tekemiseen. Hinnasta puheen ollen setti on tällä hetkellä vain 39 € sen sijaan, että se olisi 89 € ilmaisen kokeilun kanssa. Tämä on selvästi halvin testi, suosittelen sitä, jos haluat tietää enemmän alkuperästäsi, esi-isistäsi tai löytää perheenjäseniä maailmasta, joiden olemassaolosta et tiedä. MyHeritagella aina alennuskoodi kuvauksessa. Toivottavasti miellytti. Kysy kommentissa, vastaan mielelläni kysymyksiisi.